Nyt. Kello. Täälläkö? Tää on hullun iso pökälekkä hauki. Kuinka iso se on? Kello tänne lähellä. Oletko se näkee? Oletko hiljaa nyt? Rauhallisesti. Onko se iso? Tuntuu, että ei se on hullun iso. Se on hullun iso varmaan. Tämä on 10-kiloinen. Tää on iso. Hullutta. Tää on pakko saada hullu. Vettä jarrua kun mitä. Joo, se on hullu. Onko tää iso vai mikä se on? Onko tää iso? Oho! Tää on Oi! iso. Mikä? Tämä on hullun iso. Hullun iso! Jättiläinen! Ei voi ikinä noin isoa saa kukkaan. 10-kiloinen, mulla menee silmät päästä, että ne kohta lentää. Kauhean iso hauki. Eikä ajattelin, mulla on täällä tosi kauan vielä kyllä. Tunti kaupalla ollaan. Hullun iso oikeasti. Tuo on varmasti 7 kiloa lähellä. Pökälehauki kuiten. Onneksi sain. Meidän tuntikaupalla oltu kalassa ja nyt saatiin iso hauki. Jes! On ainakin Tuo on yli metri 10.